Hei! Tänään pihassa seisoo Skoda Octavia, joka olisi kunnon pesun tarpeessa. Päivänpesu hoituu näillä Tershinin aineilla. Aloitetaan relievillä, joka poistaa jarrupölyn vanteilta. Renkaan sivut saa puhtaaksi extractilla ja rengasharjalla. Ennen kuin siirryn maalipinnan esipesuun, niin huuhtelen renkaat, jotta aineet eivät pääse kuivumaan pintaan näin kuumalla säällä. Maalipinnan esipesu hoituu kätevästi extractilla, jonka jälkeen auto huuhdellaan tarkasti alhaalta ylös. Tänään pesuämpäriin isketään Purify S shampoo, joka puhdistaa auton tehokkaasti ja antaa sille erinomaisen kiillon. Kinnastele sitten auto tarkasti suorin vedoin. Vanteet saa kätevästi puhtaaksi mikrokuituliinalla, jolla pääset joka kolkkaan. Huuhtelun jälkeen suojataan pinnat Amplify Wet Coatilla, joka saa auton hylkimään vettä ja likaa. Suihkuta vain ainetta märälle pinnalle ja huuhtele se pois parin sekunnin päästä. Viimeistele pesu kuivaamalla auto Tershinin korkealaatuisella kuivausliinalla.